Morjes vaan kaikille katsojille. Tervetuloa tähän arvosteluvideoon. Hei, kuulkaas, mulla on täällä Helsingistä tullut vieras. Herra Rauli Ylitalo, hän on nukkunut juuri sohvallani. Hän on kalsareissaan tässä ja oli semmonen juttu oli meillä tuossa eilen, että me käytiin katsomaan Ready Player One-elokuva Spielbergiltä tuossa ja me kuvattiin eilen tosi pitkä arvostelu tästä niin kuin Raulin kanavalle sitten totuuselokuvasta. Eli käykääpä katsomassa YouTubessa. Käykää katsoa sieltä. Todennäköisesti silloin, kun tämä video tulee pihalle, niin varmaan sekin on. Toivottavasti sekin. Joo. Niin, joo. Mutta tilakkaa hei Raulin kanava totuuselokuvasta. Ja se syy, miksi mä nyt oikeastaan kuvaan tässä mitään video, on se, että minä aion näyttää Raulille hienon elokuvan. Olemme siis eilen vähän juhlimassa. Kerros vähän, mitäs fiiliksiä sulla on tässä? Ai nyt? No siis eilen oltiin juhlimassa ja se tuntuu tällä hetkellä. Mä en tiedä, se ei ehkä välity sinne kotikatsomoon. Todennäköisesti ei, mutta mä oon vähän krapulassa nyt. Joo, ei, kukaan ei varmaan arvaisi kyllä tästä kuvasta, mitä mä nyt just kuvaan. Ja hei, Paasosen Aatolle terveisiä. Vittu, palauta ne leffat, mitkä laida se kulta muodossa. Vittu, se jätkä ei kyllä palauta ikinä mitään. Palauta oikeasti. Joo, vittu mulkku saatan. Mutta hei, joo, meillä on vähän siis kohmelo tässä tällä. Ja ajattelin Raulille nyt näyttää hienon elokuvan, koska se on parempi varmasti kuin eilinen elokuva, mä lupaan. Joo, siis Ready Player One, mä voin antaa semmoisen pienen, käykää katsoa se meidän arvostelu, mutta tässä on pieni sneak peek siihen niin kuin arvosteluun. Vittu, se oli paska leffa! Joo, mä oon samaa mieltä kyllä. Vittu, se oli paska, mutta katsokaa se video. Mutta tämä ei ole paska elokuva, minä näytän Raulille nyt täältä. Otetaan täältä mun Blu-ray-hyllystä, hieno elokuva. Odotas nyt, missä se oli. Dangerous Men! No niin, kuules. Eli ui, kato. Itse tässä kovaa vääntöä ja ei jumalauta. Ja niin kuin, jos leffassa on ton näköinen ukko, miten toi? Ei vitsi, tässä mutta siis, anna mä kerron tulle vähän tästä elokuvasta. Tää on siis John Rad-tyylisen äijän ohjaama. Se on iranilaissyntyinen äijä. Ja John S. Rad. Joo, se on aloitettu 70-luvulla jo tämän leffan kuvaamaan, mutta se valmistui vasta 2005. Eli tää on täysin John Radin itse rahoittama elokuva. Ja hän oli saanut, siis se oli sairasti syöpää, ja hän halusi saada tämän elokuvan, niin kuin, tiedätkö, tehtyä. Hän omalla rahalla maksoi niin kuin elokuvakopiot ja kaikki. Ja se on ihan oikeasti ollut elokuvateattereissa niin kuin kesällä 2005 tai jotain. Ja se on kyllä niin kuin something else, täytyy sanoa. Että niin kuin jos te katsojat tiedätte Samurai Copin tai tiedätte The Room-elokuvan, niin siis tämä on niin kuin ihan nextillä levellä kyllä tämä Dangerous Men. Ja Raulihan ei ole nähnyt tätä. En ole. Ja siis okei, tässä kannessa mitä sanotaan, niin on The Supreme Masterpiece of No Rules Action Film Insanity. Ja The Holy Grail of Holy Fucking Shit. The Holy Grail of Holy Fucking Shit. Siis tää on kyllä varmasti, niin kuin ainakin mainospuheet tai myyntipuheet ja lauseet, niin osuu kyllä, niin kuin, ne meni nyt maaliin kyllä. Joo. Siksi halusin näyttää sen sinulle ja mennäänhän sitten niin kuin katsomaan ja otetaan sitten parit kommentit sitten leffan jälkeen sitten. Niin kuin, mitä Rauli tykkää tästä? Vitsi, tässä on kyllä hyvä, että oikeasti nämä takakansitekstit silleen niin kuin, että vuonna 1979 lalala ja sitten just 26 years later. Niin just 26. Niin. Ei kestänyt kuin 26 vuotta. Uskomatonta. Joo, pistetään pyörin. Yes, palataan sitten. Dangerous Men. Hoho, no niin, nyt on kuule filmit katsottu sitten ja siellä pyörii toi menu nytte sitten ja mitäs Rauli tykkäsit elokuvasta? Oli aikamoinen filmi. Kerros vähän tarkemmin. Eli John S. Rad on John ollut S. Rad, he's the man. Joo. He's the fucking man. Ei vittu oikein. Miten kuvailisit, jos verrattuna vaikka niin kuin The Roomiin tai Samurai Copiin, tai sanotaan, oliko tämä parempi kuin Ready Player One? No itse asiassa tai mä sain tästä paljon enemmän kuin Ready Player Oneista. Siis mun mielestä oli viihdyttävämpi elokuva kuin Ready Player One. Joo, siis verrattuna Samurai Copiin tai The Roomiin, niin sanotaan näin, että ne on hyvin niin kuin loogisia elokuvia, jotka niin kuin etenee silleen niin kuin loogisesti. Ne on elokuvia.
Siis niinku oikeesti niinku... Vittu, mä en tiedä, mitä me oikeesti katsottiin äsken. Herra Jumala, siis leffa, jossa ei niinku... Siis ei oo vittu päätä eikä häntää. Siis niinku... Et siinä tapahtuu asioita, mutta millä ei ole mitään merkitystä oikeastaan, että... Et jos tästä nyt lähtee purkamaan, niin... No okay. Siis selittääpä tämän niinku tarina. Onks tässä tarina? Niinku siis... On. Siis... Tässä on tarina, mutta jos niinku kysytään, että mikä tämän tarina ydin on, niin mun on pakko sanoa, että vittu, mä en tiedä. Koska siis leffa alkaa siitä, että näytetään tämmöistä pariskuntaa, jotka on tosi rakastuneita. Ja siis se, sitä näytetään monta minuuttia. Siinä ei niinku oikeasti ole mitään järkeä. Ne vaan niinku, ne istuskelee rannalla, sitten ne pussailee, sitten ne on jossain ja taas pussailee ja näin. Ja, tota, ja kertoo naisen isälle, että he ovat menossa tota, niin kihloihin, mutta ne haluavat kuitenkin niin kuin hänen siunauksen ennen kuin... Mm-hmm. No joo, tässä vaiheessa niin kuin oletus on, että hei, tämä mies on tässä pääosassa. Mutta ei, se tapetaan. Joo. Koska tota, niin tulee pari bikeria, niin kuin, kun nämä on rannalla, niin tulee sinne ahistelemaan. Ja sitten tämä mies tappaa toisen bikerin, kun ne yrittää raiskata tätä sen tulevaa vaimoa. Ja sitten tämä mies kuolee. No, ei se mitään. Sitten tämä bikeri, joka oli niinku raiskauspuuhissa tai tämä, joka jäi henkiin, niin se lähtee menemään. Mutta sitten tämä nainen lähtee sen perään. Hei, et ota mut mukaan. Niin, hei, mä tykkään kunnon miehestä. Niin, mä tarviin kunnon miehestä. Se bikeri, mitä vittua? Mitä sä? Ei kun siis, oikeesti, ota mut mukaan. Okei, okay, toi on mun mielestä niinku leffan eka what the fuck. Niinku, joo. Mitä vittua nyt? Joo. Okei, okay, mutta siis sehän sitten kusettaa, käy ilmi, että tämä muija kusettaa sitä ja se tappaa sen bikerin sitten. Joo. Muuten hienossa kohtauksessa se oli jemmannut persen vakoon puukottaa sitä samalla, kun se biker nuolee sen napaa, niin se nainen puukottaakin salakavasti. Niin hivelee polvia ja nuolee napaa. Joo, se hivelee polvia ja nuolee napaa. Niin kuin, mitä? No, sitten se nainen, kun se puukottaa sitä, niin parasta on se, että on kuvattu tissejä ja silleen, niin kuin, että ne kädet heiluu siinä. Joo, siinä näin. Ja sitten sen jälkeen on kuvattu persettä, kun se äijä kädet on siellä perseessä. Perseessä. Niin kuin, äijä piti viimeisellä voimillaan kiinni perseestä. Joo. Siis, okei. Okay. No tässä vaiheessa on silleen, okei, okay, selvä, että ilmeisesti tämä leffa kertoo tästä naisesta. Mm. Ja tota niin, ai niin joo, tässä muuten välissä on ollut sellainen todella sähäkkä ryöstökohtaus tota, niin kaupassa, jossa on esitelty yksi tyyppi, joka on poliisi, joka on sitten tämä mies, joka kuolee sinne beachille, niin se on niinku sen veli. Mm. No joo, unohdetaan tämä poliisi ja siirrytään tähän naiseen. No sitten tämä nainen alkaa tota niin, metsästää miehiä, siis silleen, niin kuin, että menee, ajelee kadulla ja tälleen kattoo. Ei no niin joo. Niin siis se että kun se lähtee menee sieltä motelista ja näin, niin se hyppää sitten niin kuin liftaa semmoisen vanhan äijän kyytin ja oh boy, tällä Mimillä on huono mäihä, koska se äijä, se on silleen, se Mimmi nukkuu, niin se kattoo, ei vittu, nyt mä raiskaan tämän. Sitten se aloittaa sen raiskuttelun, mutta tämä nainen on sitten yhtäkkiä, ei kun mä oon aina tykännyt vanhemmista miehistä, niin. että joo, ja näin, ja tota, niin, no loppujen lopuksi sitten tilanne on se, että se nainen uhkaa ensinnäkin leikata siltä jätkältä digi irti. Joo. Sitten se pistää sen niin kuin ulos ja niin kuin ilman vaatteita ja vie sen miehen auton. Joo. Ja sitten minuuttikaupalla seurataan sitä sen alastuman miehen toilailua ja se niin kuin menee autiomaassa alasti. Ja sitten minuuttikaupalla se niin kuin näytetään sitä äijää. Niin, että kun se vaan kävelee siellä. Ne. Ja sitten kun siihen tulee niin kuin joku auto, sitten on hei auttakaa mua, niin sitten ne äijät vaan heittää niin kuin laitettu roskilla sitä sieltä autosta tätä tyyppiä, ja, niin kuin, ja se ei johda mihinkään. Niin. Siis niin kuin siellä voi kuvitella, että ahaa, siis niin kuin tämän elokuvan päähahmo muuttunut, että me alettiinkin seuraamaan tätä äijää nyt. Just näin. Mutta sitten siis ne vaan heittelee, ne äijät sieltä autosta heittää roskia sen päälle, ja sitten sitä äijää ei enää näytetä mihin. Joo, missään vaiheessa. Minkä takia, siis minuuttitolkulla kulutettiin aikaa tähän niin kuin. Se on todennäköisesti ollut John S. Reddin mielestä jollain tavalla todella tärkeä. Joo, ja siis niinku hauskaa varmaan. Hei, toi mies on alasti autiomaassa. Katsotaan se, miten se käy. No anyway, sitten tää nainen tosiaan, se alkaa metsästää miehen. Siis ajelee autolla. Niinku siis se, että, eikö niin, se ottaa sen huoran kyytiin tai niinku, ja vie sen hotellihuoneeseen, koska se haluaa kuulla kaiken siitä ammatista. Että missä tämä on vaarallisimmat miehet ja tähän tyyliin. Niinku, where is the dangerous man? No, mutta siis se, että niin kuin, mä kuvittelin, että okei, tämä olisi aika loogista, että se ilmeisesti nyt haluaa tappaa näitä miehiä, niin
Se, että se menisi, että sä niin kuin esittää tavallaan huoraa jonnekin kadulle, ja sit kun tulee joku paha mies, joka ottaa sen kyytiin, niin tappaa sen. Mutta ei. Tää itse ajelee autolla ja vähän niin kuin houkuttelee miehen, ei tuu tänne, tuu mukaan, ja sit se niin kuin käy tappamassa joo niitä. Niin kuin, että toihan on niin kuin ihan tommoista psykopaattitoimintaa, niin, eikä silleen niin kuin vigilanttemeininkiä tai tämmöistä. Niin on. Joo, ja sitten, no sittenhän meillä on tää poliisi, on myös tää, mikä niin kuin muka etsii tätä naista. Joo. Eli se on sen niin kuin kuolleen veljen, siis niin kuin kuolleen miehen mursian veli. Niin. Niin tai, ja niin. Niin, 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 niin tota, se niin kuin yrittää etsiä sitä. Mutta niin kuin ei se oikeastaan tee mitään, siis sille vaan selitetään kaikkea. Kytät niin selittää, että ei me tiedetä, missä se on. Niin, ja, niin, ja sille selitetään just silleen, että hei, sä oot lomalla, että et sä et selvitä tätä juttua, lähde vittuun, lähde menee. Joo, siis, ja sitten se joku isä soittaa kanssa sieltä, vai ei kun se taisi olla poliisipää, ei kun kuka se oli. Anyway, joku äijä soittaa sille ja sanoo sille, että joo, sun ei pidä tutkia tätä, tää on liian lähellä niin kuin sua tää juttu, älä tee sitä, niin kuin sille vaan sanotaan, että älä tee, sit se ei tee mitään. Niin sitten mä tykkäsin kans, siinä oli välillä, niin kuin just, niin se, näytettiin sitä sen poliisikaveria, se musta äijä. Joo. Näytetään. Ja sitten niin kuin sille, me niin kuin jostain syystä katsojille näytetään se, että sen mustan äijän tyttöystävä soittaa, että hei, mä haluan sua nyt. Niin, sitten se äijä on silleen, että en mä voi, mä oon duunissa. Mä oon nyt duunissa, se mun jalkaa itkee. Mutta sitten leikataan suoraan kohtauksen, missä te paneet. Joo. Mitä? Kohtausiko? Joo, ja siihen ei palata enää ikinä. Ei ollenkaan. Sitä naista ei näytetä enää missään vaiheessa. Niin kuin, ja totani, ja itse asiassa se musta mies, se poliisi, niin sekin on aika... Se on ihan random tyyppi. Niin, niin kuin, että niin. Toki se on tässä lopussa myös. Mut joo, sitten tota... Niin, ja sitten kun tota, poliisi saa niin kuin vihje, niin näytetään telkkarissa, että okei, että tämmönen miehiä on tapettu, todennäköisesti tappaja on nainen. Ja sitten tää Mimmi on, niin se menee ihan paniikin, oh my god, oh my god, ne tota, niin saavuttaa mua enemmän joka päivä. Niin kuin, jos, sinä tuli täytenä yllätyksenä, että kytä saattaa ehkä etsiä sitä. Niin, kun se on vittu tappanut jengiä, niin se on oh my god, niin kuin ihan paskana siitä, voi ei poliisit. Niin kuin, okei. Okay. Sitten välillä me nähdään semmoisia shotteja esimerkiksi siitä, kun vaikka juna menee, tosi kauan näytetään junaa. Niitä, jokainen vaunu menee joo siitä ohi, niin kuin kamera ohi. Tai sitten, että poliisiauto ajaa, niin sieltä nousee poliiseja aseet ojossa ja juoksee niin kuin ulos kuvasta. Ja siis, se ei liity millään tavalla tähän elokuvaan. Ja näissä täyttökuvissa on vielä silmiin pistävää se, että siis ne on selvästi kuvattu niin kuin eri vuosikymmenellä. Se on joo paljon vanhemman näköistä matskua. Siis ne poliisiautot on vanhoja. Vaatetus on ihan erilaista. Niin kuin, se ei mitenkään mätsää siitä. Että niin kuin voi kuvata, että miksi tässä niin kuin on leikattu niin kuin vanhasta elokuvasta pätkää. Niin kuin. Mutta tutkimattomat ovat John Raddin tiet. Joo, ja sitten oli hieno tota, niin kuin tämä poliisi, kun se alkaa sitten, se on lomalla. Ja sille sanotaan, niin kuin, eikö ne ollut saanut jotain selville, että nämä on mahdollisesti bikereita. Niin kuin nämä, ne tyypit, jotka löytyi kuolleena. Niin kuin sekä sieltä rannalta että sit sieltä motellista, niin ne on tämmöisiä bikereita, niin älä nyt vittu mene minnekään, niin kuin, tiedätkö, mestaan, missä on bikereita. No tää poliisi, sehän menee. Ja siis se näyttää semmoiselta vitun perheravintola-dinerilta, jossa nyt sattuu olemaan vaan niin kuin, prätkäjengiläisiä vitusti. Ja, ja siis, niin kuin ihan, siis semmoinen, niin kuin, siis semmoinen perhe-diner justiin niin kuin. Ja sitten ne ottaa siellä kaljaa, hei vittu, tää on siisti paikka. Niin kuin. Joo. Joo. Ja sitten tota, niin, tämä yksi bikereista, jolla on kuulee tatuointeja päässä, niin, se lähtee sitten ihan jotain random nainen, joka siinä on, niin se jotain aluksi silleen, että joo vittu mä haluan nussia sua, ja sitten muija on se, että painu vittuun, sitten muija lähtee menee sieltä baarista, ja sitten se äijä on, ei vittu, nyt mä kyllä menen mä menen nussista. Sitten siis kun se kävelee ulos baarista, niin yhtäkkiä ollaankin rannalla. Uimarannalla. Niin. Todennäköisesti sama ranta, missä niin on aikaisemmin tapahtunut. Ja se nainen vaan on menossa uimaan. Niin. Okei. Okay. Ja sitten tämä, tai itse asiassa se pyörii jo siellä vedessä. Sitten tämä raiskutteleva bikeri saapuu sinne ja alkaa väkisin makaamaan tätä naista ja yrittää. Niin onneksi tämä meidän poliisi tulee sitten hienoilla karate-muuveilla. Siis herra jumala. Ja se, niin siis ihan vitu kummallista räpeltämistä. Se taputti sitä selkään niin kuin tällä. Ei se edes osunut. Siis se niin kuin näkyy, että niin kuin selkeästi, että niin kuin, siinä on oikeasti siinä on yli 5 senttiä väliä, niin, kun se heilutaan oikein siinä.
Ja sit semmoseen ihan käsittämättömän, että se vääntää sen päätä, niin kun se näyttää siltä, että se vääntää niskat nurin. Ja se äijä niin kun, se vaan pökertyy sen. Joo. Mä en tiedä, että millä, mihin toi niin kun perustuu, tiedätkö? Koska se, että se menettää tajuntansa, niin siinähän pitäisi olla niin kun periaatteessa, että sen aivot ei saa happea. Niin. Mutta ei, siis sehän pitää neuvosta ja täältä, että se vääntää vaan niin kun näin. Mm. No, mutta okei, ei se mitään. Ja sitten tää nainen, joka on just ollut niin kun päällekarkauksen uhrina, niin se vaan seisoo ja tuijottaa silleen, ihan. Niin, niin se on vaan. Business as usual. Joo. Tosi kasuaalista. Joo, sitten ne lähtee sitä pois ja ne väijyttää uudestaan. Sama bikeri tulee sinne paikalle. Joo. Ne väijyttää sen ja sitten se yrittää taas raiskata sen. Joo, joo, mutta vittu se on hieno kohtaus, koska siis tää nainen on niinku auton konepellillä ja näin. Ja tota niin, sitten se bikeri pysähtyy, se no niin ja näin. Ja tämä mies on piiloutunut sinne autoon. Joo. Sillä on moottoripyörä kypärä jostain syystä päässä. Ja parasta on se, että sen jalka on jostain syystä jumissa. Niin kuin... Joo, se ei pääse liikkuu. Se niin kuin, jalka on jäänyt kiinni siihen penkkiin jotenkin. Miksi? Mitä? Niin, mutta siis ilmeisesti tässä John S. Rad on niin kuin miettinyt, että hei, meillä täytyy olla joku tosi hyvä syy, minkä takia niin kuin, niin. Vähän suspensee, vähän niin. Jännitystä tähän näin. Päästään niin, vähän näyttämään sitä raiskausta. Niin, että se ei ole saman tien niin kuin väijytys. Niin se, että se jätkä on auton takapenkillä ja jalka on siellä jossain sen istuimen ja selkänojan välissä jumissa. Joo, ja se ei pääse sen takia pois. Pikkasen kömpele ukko muuten. Ihan tälleen by the way, että hei, niin. Mä kiipesin tonne auton takapenkille ja ihan vaan yhtäkkiä mun jalka niin kuin sujahti tänne ja niin kuin jäi jumiin. Just ja sit se on kuvattu vielä sillä lailla. Sitä ei niin kuin, edes tajua siinä. Ja mikä toi kuva niin kuin on? Se on moottoripyörä kypärä päässä. Se on niin kuin niin. Niin kuin, ja onko sitä tekee? Ei tajua, että kuka se tyyppi niin, on? Kuka toi se on? Tosi nopea kuva vaan niin. Ukosta, niin. Jolla on moottoripyörä kypärä niin, päässä. Niin kuin, niin se oli vaan niin kuin tälleen. Niin, se vilaus tulee vaan niin kuin, tosi nopea leikkaus. Mutta niin kuin, ei sitä tajua. Että, anteeksi, mikä toi oli? Mikä toi tässä välissä oli? Jep. Joo, ja sitten se, no okei, se pääsee irti ja se menee pelastamaan sen muija. Ja sitten samalla tavalla taas se bikeri. Joo, mutta sitä ennen se bikeri yrittää ampua sitä. Mutta siitä ei saa mitään käsitystä, siis niin kuin, että niin kuin, eikö se osunut siihen. Mutta ilmeisesti sillä on siis luodinkestävät liidit. Kyllä, mutta, joka kyllä kerrotaan siinä myöhemmin. Niin, että hei, hyvin toimi muuten se luodinkestävät liidit. Just niin kuin sä just sanoit. Niin kuin sä sanoit. Joo, vittu, mulla on luodinkestävät liivit. Mennään, jos se yrittää ampua, niin ei muuten teho. Joo, se on varmaan sanon. Ja niin kuin siis, vittu, että on hyvät liivit, meinaan siis, se ampui käsiaseella tästä niin kuin 3 metrin päästä suoraan rintaan, niin se ei edes niin kuin horjahtanut. Se vaan käveli eteenpäin. Joo. Se ei niin kuin huomannut edes, että sitä ammuttiin. Niin kuin, siis, mikä liivit. Ja siis todennäköisesti se oli vielä niin kuin joku 0.38 tai joku tämmöinen se revolveri. Mm. Siinä on kuitenkin jonkun verran, niin on sitä liike-energiaa, joo, ja, että kun se tulee niin. Niin. Mä ajattelin, sillä olisi mennyt kylkiluut rikki kyllä ihan varmasti, joo, siis, kyllä. Jos ei olisi kuollut. Niin. No sitten, mutta siis tässä kohtauksessa tai, niin kuin, on hieno huipentuma, missä sitten se nainen ensinnäkin, kun se on raudottanut siis ensin tämä poliisi sen bikerin, niin sitten se nainen on vähän silleen, että hei, let's fuck. Niin sitten se äijä on vaan silleen, että laita vittu vaatteita päälle, niin kuin, että, kun siltä on revitty paitaa auki näin. Sitten se alkaa sitomaan sen bikerin jalkoja yhteen. Sitten se nainen riisuu housut tai se vaihtaa niin kuin minisortseista tai tämmöistä niin kuin farkkuihin. Ja sitten vaan näytetään, kun se sitoo jalkoja ja tsekkailee sen mimmi ässiä. Joo, siis sekin kestää joku 2 minuuttia. Kuvataan niin kuin sen naisen persettä, kun se pukee. Niin. Niin se vaan tsekkailee. Okei, ihan kiva pylly kieltämättä. Hyvä perse. Ei siinä, mutta niin kuin kuitenkin niin kuin, mitä vittua. Ja joo. Itse asiassa tähän voi mennä tuossa. Joo, siellähän pyörii siis menu, missä on niinku suuresta lopputaistelusta oli pätkä. Eli tässä tämä vaaleetukkainen tyyppi, mä en tiedä kuinka hyvin se näkyy, no nyt se näkyy, niin se on nimeltään Black Pepper, se on se biker-jengin johtaja. Ja siis tämä pahis esitellään niinku semmoinen 15 minuuttia ennen elokuvan loppua. Ja sitä ei ole mainittu millään tavalla koko elokuvassa, paitsi sitten niinku siinä, kun se poliisi ajaa siellä autolla ja se bikeri on siellä takapenkillä, niin sitten niinku siinä selviää, että okei, Black Pepper-niminen kaveri on niinku näiden pomoista, että turha uhkailla mua tai pelotella, koska muhun toi ei toimi. No, seuraavassa kohtauksessa se on näköjään kertonutkin, niin, että missä Black Pepper asuu. Niin, tuolla asuu Black Pepper. Niin. Joo, ja sitten meille esitetään tämä Black Pepper, se kuuntelee itämaista semmoista napatanssia ja seuraa napatanssiesitystä. Joku muijan kanssa, omassa kodissaan. Sillä on nainen sylissä, joka kiehnää siinä, ja ne molemmat katsoo napatanssiesitystä. Siellä on nainen, joka tanssii. Niin. Joo, joo.
No, sitten noin kytät saapuu tonne ja sitten otetaan... Paitsi, että ensin näytetään, kun Black Pepper alkaa niin kuin nussimaan sitä, tai siis kiehnää sen naisen kanssa sängyssä. Ja sitäkin näytetään varmaan 2 minuuttia. Joo. Jotain tämmöistä niin kuin ihan siis silleen, niin kuin, että okei, tämä ei... Ja käsittämättömiä leikkauksia siis. Joo, ja sitten tulee toi loppukähy, niin Black Pepper hakkaa tämän meidän niin sanotun päähenkilö. Sitten joku random seriffi tulee siihen, vanhempi äijä. Ja se sanoo, se löytää tämän kytän sieltä, hei, onneksi sä oot elossa. Mä menen hakkaan. Sitten se menee sinne, pidättää Black Pepperi. Joo, paitsi että Black Pepper pakenee. Joo, siis ensinnäkin tässä on hieno takaa, joka siis niin kuin ei ole vittu millään tavalla mielenkiintoinen. Ja sitten ne poliisit siellä talossa muuten, kun ne pidättää sen naisen, joka kanssa Black Pepper on kiehännyt. Se on vittu hyvä Okei, pistä se rautoihin. Ei sulla ole mitään vaatteita päällä. No vitun väliä, niin kun laitan vaan sen rautoihin. Ja sitten tulee se potku. Niin joo. Siis maailman löysin semmoinen. Joo. Pistä joku tommoinen potku. Niin. Niin se toinen poliisi niin tyyli se, lentää joo, siinä. Joo, hirveen. Ah. Niin kun, ja tota, niin, sitten tota, no okei, tulee se takaa jo kohtaus. Black Pepper, se juoksee niitä poliiseja karkuun, mutta sitten se tulee semmoiselle talolle ja katsoo, aa, täällä on nainen. Mennäänpä raiskaamaan. Ja se on sokee muija, mikä on... Siis joo, Nikon se virkkaa jota, tai jotain, mitä se ikinä tekikään. Ja sitten sokee muija kuulee, että joku tuli taloon. Sillä on ladattu Luger, pistooli, joo. Se on siinä hollilla, se ampuu heti, niin kuin, tiedätkö. Sokee muija, niin aika vaarallista, tiedätkö. Et kuka vittu saa... Niin kuin, ja no, mutta ei se mitään, Black Pepper tästä se ei säikähdä, vaan se kiertää, hiippailee ja on silleen, että okei, nyt vittu mä raiskaan, mutta saman tien tulee se vanha poliisi, joka on silleen, no niin, sä oot pidätetty. Sitten. End of story, lopputekstit. Niin, stilli ja lopputekstit. Niin, pysäytyskuva ja lopputekstit. Niin kuin, niin, ja tosiaan siis tässä on parasta se, että niin kuin... se nainen, joka tappoi niitä miehiä, joita nämä poliisit etti, siis sehän unohdetaan täysin sen jälkeen. No siis kyllä se näytettiin sen verran, että kytät pidättää se. Niin. Mutta sekin menee vähän sellainen ohi. Siis itse asiassa ensimmäisen kerran, kun mä katoin tämän, niin se meni multa täysin ohi. Hetkinen, mihin se muija meni? Sitten mä olin, niin, siis se pidätettiin. Mutta se on multa niin... meni myös ohi se, että se pidätettiin. Joo. Niin joo, ei siis se yksi siviiliä sun pukeutunut pois. Ei kun niin kun ne seurasi. Ja siis sekin oli aivan täysin turhan oloinen niin kuin, kohta. Siis mä ajattelin, ne on varmaan niin kuin, ne on vaan niin kuin, hei meidän on pakko keksiä jotain vaan tähän. Tutteeko te 9 päivä, tehdään semmoinen kohtaus, missä Te seuraatte tätä kadulla ja sitten pidätätte. Mutta siis mulla meni myös se ohi, että oliko poliisilla mukaan niin kuin vedenpitäviä todisteita. Eikö se ollut enemmänkin silleen, että hei se voi olla tää mimmi. Koska se oli kadonnut ja... Sitten kun se yhtäkkiä löytyykin, että tämä se todennäköisesti on. Mutta eihän ne voi mennä tietysti silleen, että hei vittu, sut on pidätetty. Mm. No okei, mä tiedän, tuommoista ehkä murhista se voisi ollakin. Että riittää, tiedätkö, vahva epäilys, niin että otetaan kiinni ja sitten todetaan, että onko se. No näin se menee. No. Mutta anyway, kuitenkin siis tämä nainen, niin kuin, siis, ja siihen ei palata millään tavalla enää niin kuin sen jälkeen. Joo. Ja sitten... Niin kuin, et mun mielestä tässä leffassa, niinku kun aluksi tuntui siltä, että pointti on siinä, että mitä tässä on tapahtunut, se veljen kuolema, niinku, että sitä aletaan selvittämään. Sitten tulee nämä murhat, kun murhataan miehiä, niin että selvitetäänkin sitä. Ja sitten niinku jotenkin yhtäkkiä mennään vaan siihen, että täällä on tämmöinen prätkäjengi ja meidän pitää pidättää se pomo. Niin kuin, miksi? Mutta se Black Pepper ei liity mitenkään mihinkään tapahtumiin niin. Tässä elokuvissa. Niin, aivan. Se oli vaan muhinoimassa. Ei se ole antanut mitään niin. Käskyjä tai ainakaan niin kuin, ei tullut niin. Niin selväksi. Siis ilmeisesti, mitä mä ymmärrän, että ne ekat bikerit, mikä tappoi sen kytän veljen ja sitten yritti, joka joutui sitten tämän naisen tappamaksi sitten, niin ne jotenkin tunsi Black Pepperi. Mm. Että se oli niin kuin se ainoa linkki siinä. Mutta niin kuin juonen analysointi on ehkä tässä tapauksessa kyllä niin kuin täysin absurdia. Koska joo, niin kuin... mahdotonta. Mutta siis tota niin, joo, mutta tässä leffassa, tässä on paljon muutakin hienoa kuin käsittämätön tarina. Siis oikeasti, esimerkiksi juurikin tämä tappelukohtaus, joka pyörii muuten, täällä Dangerous Men, vittu, hieno räjäys. Joo, niin on. Niin, tässä tappelussa, aha, pistetään äänettömälle kännykkä, niin ei häiritse. Niin, selitä tässä tappelussa. Niin, tuossa tappelussa, niin siis se, että... Ja niitä... Niin, siis siinä oli käytetty vain ja ainoastaan yhtä tämmöistä... Mä pistän ääntä tähän, niin kuuluu.
Joo. Molemmista äijistä kuuluu aina sama ääni. Joo. Kai se varmaan ymmärtää pointit. Siis tämän tasosta actionia tässä elokuvassa, joo, se on niinku täynnä. Tosi ja, upeita koreografioita, joo, ja kyllä ammattilaisia nämä jätkät. Ja sitten sillä on niinku hyvin niinku keskeneräisiä kohtauksia. Sitten tuntuu, että ne on niinku pitänyt kaikki niinku alut ja hännät, tiedätkö, kaikista otoksista. Niin, tiedätkö, että oli monta kohtausta, jossa sille on tälleen näin, niin kuin, tyyppi on paikallista, okei, nyt mä alan näyttelemään. Niin. Niin, siitä näkee tavallaan sen, että se alu niin kuin on silleen, okei, ja nyt mä teen. Niin kuin siis tuntui siltä, että se jotenkin niin kuin hyppää tavallaan se. Niin kuin. Ja siis esimerkiksi se ryöstökohtaus siinä alussa, jossa näytetään tämä poliisi, että vittu se menee ja tappaa niin kuin sen toisen äijän. Niin, siis siinäkin oli just se ensimmäinen kamera-ajo. Niin mä olin täällä, onko tämä niin kuin, nämä jätkät seisoo ihan täysin paikallaan. Että siellä on tyyppi tälleen näin tiskin takana ja toinen äijä niin kuin edessä, joka osoittaa sitä aseella. Ja ne ei liiku, ne ei puhu, ne ei mitään, ne on täysin staattisesti. Niin on, ja sitten vaan niin kamera kääntyy. Oli sille, että tämä on ihan kuin jostain vahakabinetista. Niin on. No, pitääkö sun mielestä paikkaa toi kannen väite, että what the fuck? Mikä no, siis se oli, että holy grail of holy fucking shit. Joo, kyllä, mutta tämä oli oikeasti, tämä oli nimenomaan, niin kuin, että mitä vittua mä tuijotin. Ja nimenomaan action movie insanityä on kyllä niin kuin, luvassa. Ja hei, musiikeista muuten erityismaininta, koska vittu, tässä on musiikit, jotka ei millään tavalla tue elokuvaa, ne vaan soi siellä. Ja vittu, ne on ihan hirveitä, niin kuin kunnossa fast trackerilla. Todennäköisesti tuo jätkä on tietenkin löytänyt fast trackerin tai tämmöisen näin, ja tehnyt niin kuin ysärin alun niin kuin niillä sampleilla, ne kuulostaa aivan hirveältä. Joo, ja siis tämähän on, siis musiikithan on John S. Reddin itse tekemät. No siis hyvin moni asia tässä leffassa oli John S. Reddin. Joo, siis nämä on hyvä nämä alkutekstit, leffan alkutekstit, siinä on niin kuin pelkästään lukee John S. Redd joka kohdassa. Joo, tulee. Joo, ei mitään näyttelijöiden nimiä, ei mitään. Tulee pelkästään silleen, että ohjannut, käsikirjoittanut, tuotanut, apulaistuotannut, niin kuin siis sillä, että se on executive sekä producer, John S. Redd, ja sitten producer erikseen vielä. Ja sitten niin mitäs muuta siinä oli? Ja musiikki, ja nimenomaan, että musiikin on säveltänyt ja sovittanut ja John sanoittanut S. John S. Redd. Siis se oli hieno. Ja lopputeksteissä tykkäsin myös siitä, että siinä oli special thanks. Niin siinä lukee, niin kuin, että kaikki ihmiset, jotka ovat niin kuin auttaneet tämän elokuvan valmistumista, sitten John S. Redd. Niin kuin siinä varmaan tarkoitetaan sitä, että siinä kiitetään kaikkia elokuvan valmistumisesta, ja se on allekirjoittanut John S. Redd. Mutta siis sitä saa helposti käsityksen, että hän kiittää itseään sitä. Kyllä. Ei, vittu, mikä sopisi kyllä. Niin. You rule. Vittu, mä oon hyvä. Mä kiitän itseäni. Niin. Just vittu näin. Mutta hei, kiitoksia John S. Redd. Tää oli kyllä niin kuin aivan mahtava. Niin, sä oot hieno mies. Joo, siis ei vittu. Mitä mä olin sanomassa aikaisemmin? Siis jotain tosta, että todellakin holy grail of holy fucking shit. Siis hämmentävä elokuva, joka niinku, siis oikeasti jopa The Room tuntuu niinku järkevältä ja loogisesti etenevältä elokuvalta, joka on niinku, et siinä on punainen lanka, jota pystyy seuraamaan. Siis The Room, se on kuitenkin siis tehty niin kuin oikea elokuva, tiedätkö? Että niin kuin, siis siinä on niinku kuvattu, niin kun rajaukset on sillain kohdillaan ja se on leikattu kohtalaisen järkevästi kuitenkin. Mutta tässä ei. Niin kun, joo, ei. Välillä ei. Niin kun on ihan päin vittua, niin kun, justiin niin kun se yksi kohtaus, mitä puhuttiin, että mies kävelee rannalla naisen tykö, niin se miehen varjo peittää täysin niin kun sen naisen kasvot. Joo, niin kun, että ei ole otettu uudestaan sitä kuvaa ja sanottu sille äijälle, että hei, kun kävelet tähän, niin voitko mennä puoli metriä sun niin kun, vähän toiseen suuntaan, vähän oikealle, niin sä et peitä ton naisen kasvoja, tai älä kävele niin lähelle. Se kävelee suoraan siihen, että se on täysin varjossa se nainen, että se menee niinku. Ja sitten kun ne jatkaa vielä siitä pois, niin sitten se äijän varjo peittää aina puoliksi sen naisen. Siis tommosia tää filmi on täynnä niinku, just tommosia niinku sekavia juttuja, niinku se just niinku se moottorikyörä, pyörä, kypärä päässä niinku siellä auton takapenkillä, niinku siis niinku et sä tajua, että mikä tää juttu oli? Niin, mikä tää juttu niinku on niinku tässä, että ahaa, joo. Ja sitten sillä jäi jalka jumiin. Niinku, miksi? Niinku, vittu, aika niinku, siis hölmö äijä.
Pekka, niin kuin, älä pistä vittu jalkaa jumiin sinne. Niin kuin se, siis kun se ei edes ollut semmoinen, tietysti, että okei, nyt mä lähden ja oho, nyt se lipsahti niin kuin sinne penkin väliin. Ei vaan se on jo siellä, niin kuin, että kun se oottaa, että siis, ei vittu, mulla on jalka jumissa. ja siinä ei ole minkäännäköistä vaaran tuntua tai mitään sellaista, niin kuin, että tavallaan oh my god, vaan niin kuin, se vaan hölmöö. Joo, voi vittu. Joo, siis, mutta siis pakko myöntää, että tämä ei kyllä mene ehkä niin kuin tollei paskat leffat listauksessa, niin ei mene kärkeen, koska okei, tämä oli vitun kummallinen elokuva, mutta kyllä mun mielestä kun samuraikoppi esimerkiksi, se on huomattavasti viihdyttävämpi, tai The Room, tai Hartikeen. Onhan tässä, niin kuin, siis, jos rehellisesti sanotaan, niin kuin, siinä on niin paljon tyhjäkäyntiä. Se voi olla vähän pitkäveteinen, mutta joo, siis... Mitä tämä oli? Tunti 20 minuuttia, josta tuntuu, että puoli tuntia vai 40 minuuttia niin, olisi saanut voinut... pelkästään tiivistämällä niin. Niin kuin, silleen, että hei, leikataan tätä kohtausta. Sun ei tarvii nyt näyttää esimerkiksi siinä se vanha poliisi, kun näytetään, että okei, no niin... Ja nyt sieltä takapenkillä otetaan se bikeri, niin, sitten se, että sit se on silleen, hei, mun jalat on sidottu. Okei, niin, näytetään ja, tässä samassa kuvassa, kuinka se niin kuin otetaan ne narut pois, ja sitten sitä jätkää lähdetään viemään, ja sitten se vanha poliisi laittaa oven kiinni, kävelee autoon sisään. Ja, niin kuin, tämä kaikki näytetään, ja niin, siis tämä on pitkä otos, se on niin kuin joku yli minuutin kohtaus, niin kuin, ja sitä ei olisi tarvinnut ollenkaan. Siis sille ei mitään väliä sillä niin kuin... Nimenomaan, sillä ei ole mitään merkitystä. Samoin esimerkiksi tämä musta poliisi ja sen niin kuin vaimon tämmöinen muhinointikohtaus kokonaan pois. Sillä ei ole mitään tekemistä. Sitten tämä Black Pepperin niin kuin, napatanssikohtaus. Niin, napatanssikohtaus pois. Ei mitään väliä. Mä olisin, niin kuin, se olisi pitänyt olla tiedätkö, sillä tavalla, että näytetään, että okei, Black Pepper muhinoi sen naisen kanssa. Sitten kuuluu koputus ja tulee se vittu awkward, vittu kummallinen nörtti henkivartija. Siihen, Momo, hei, poliisi Momo, ja kaikkialla, mitä mä teen? Ja Black Pepper, me vittu tappaa ne kaikki. ja siinä näytetäänkö, kun se menee tappaa niitä? Ei, siis äijä vaan häviää. Niin, siis se, että me tappaa, okei, sitten se lähtee menee. Sitten näytetään, kun poliiseja on jo talossa sisällä. Ja siinä ei ole mitään laukausten vaihtoa. Ei, niin siis mä olen, että se lähti menee. Se lähti pakoon. Niin, mikä on varmaan ihan viksua siinä vaiheessa. Joo, mutta... joo. mutta niin kuin... Oi, kyllä on. Kyllä mä... Siis, ja mä oon nähnyt tämän nyt 3 kertaa. Siis niin kuin lyhyen ajan sisässä, tiedätkö? Jeez. Siis me katsottiin... Siis, no mä oon ei kun 4 kertaa. Siis mä ensin katsoin sen yksi. Mä olin sitä, holy motherfucking shit. Niin kuin, mun on pakko näyttää jätkille. This katsottiin... some serious stuff. Kannattaa oikein. Katsottiin laatufilmikerhon, eli siis Mätsi ja Antin kanssa katsottiin se. Ja sitten mä katsoin, Ale tuli meille, kun me kuvattiin niin seuraavana päivänä Bring Me the Blood of the Werewolf. No mitäs Aleksanteri Jaakkola? Aleksanteri Jaakkola aika lailla samoilla linjoilla, että holy shit, niin kuin, nyt näin kyllä jotain spesiaalia. Joo, siis niin kuin, tiedätkö, mulle tulee tietyllä tavalla niin kuin Vindie-leffat mieleen. Siis nimenomaan semmoinen 2000-luvun alku niin kuin tästä. Ainoa ero on vaan se, että niissä yleensä on jollain tavalla... yhtenäinen juoni, niin kuin, että okei, meille esitellään nämä henkilöt siinä alussa ja näin, ja niiden edesottamuksia seurataan, ja lopussa tulee jonkun näköinen niin kuin, että se ongelma tai mitä tahansa siinä leffa alkupuoliskolla on esitelty, niin se saadaan jollain tavalla päätökseen siellä lopussa. Mm. Mutta tässä, niin kuin, kun katsoja joutuu jatkuvasti arvailemaan, että mistä tämä leffa kertoo. Niin just. Että tässä niin kuin, että mennään, että asioita tapahtuu, mutta niin kuin, on vaan sellainen niin kuin fiilis, että mitä vittua? Miksi mä katon tätä? Siis niinku varmaan tai miksi mulle näytetään tätä? Ei niinku leffan tekijäkään ei ole tiennyt. Että, siis se on niinku keksi, että hei, nyt me voitaisiin alkaa seuraamaan tätä nytten tässä. Mm. Kuvataan tota. Ja no, ei tämä filmi nyt vieläkään voi loppua. Että jatketaan tätä hommaa tässä ja niinku näytetään tätä enemmän. Joo. Mutta niinku, mitä sä oot siitä mieltä? Siis mietit, että tämä on tullut 2005. Ja tämä on pyörinyt elokuvateatterissa USA tosi rajoitetusti. Mutta niin kuin mieti... 3 filmikopioa kuulin huhuja. Niin, jotain semmoista. Ja, siis mitä filmejä tuli 2005? Sanotaan, että sä oot... Varmaan niin... joku Batman Begins niin, taisi tulla niin, silloin. Mieti sulla niin kuin elokuvateatterissa Dangerous Men ja Batman Begins on tällä. Ja, niin kuin, mun mielestä on niin kuin huvittavaa ajatella, että joku tavallinen tyyppi on mennyt sinne pahaa aavistamatta, mennä sinne katsomaan, että... Dangerous Men kuulostaa hyvältä. Niin, että hei, kuulostaa hyvältä. Mä menen katsoa sitten, mitähän on nyt... Holy shit, niin kuin, mitä mä näin? Siis kuinka mitä... moni, kuinka paljon tää oli tuottanut tää leffa teatterikierroksessa? Siis, tässä siis Blu-rayla on se dokumentti, mä en ulkoa muista, mutta siis
ne yhdet äijät oikein selvittää, koska niin kuin jossain IMDb:ssä on kulkenut huhua, että tätä kävi vain 6 maksanutta asiakasta kanssa, mutta ei se nyt niin huonosti mennyt. Mutta niin kuin siis tyyliin joku $2,000 tuottanut, että niin kuin siis sanotaan ehkä joku... Jos se on box office, niin kuin, tai niin. Silleen, että se on 2,000, eli se on niin ollut per lippu, niin. Siis muutamia satoja ihmisiä on kyllä. Joo, ja siis niin kuin se sanotaan, niin kuin, että siis... Se oli ehkä 2 viikkoa pyörinyt. Joku 200 ihmistä on nähnyt sen. Joo, 200 jotain semmoista. Joo, mutta siis niin kuin, mielenkiinnosta. Kuinka kohan moni tai millä prosentilla jengi on kattonut tämän elokuvan loppuun? Niin, siis niin kuin, moniko on lähtenyt sieltä, että ei vittu niin kuin oikeasti. Mä en jaksa katsella tätä. Siis, ja mä veikkaan, että se on todennäköisesti niin kuin, viimeistään siinä vaiheessa, kun siellä biitsillä tapetaan se mies, joka me luullaan päähenkilöksi, niin kuin, ja sitten siitä lähdetään sinne motelliin. Niin todennäköisesti siinä vaiheessa ollut se, että jep, niin kuin, että ne. Vittu, joo. Tai en mä tiedä, toisaalta se, siinä vaiheessa, kun se nainen on sille, hei, ota mut mukaan, mä tarviin kunnon miehen. Okei. Okei, hetkinen, katsotaan tätä, niin kuin, annetaan tälle mahdollista. Siis mäkin olin silloin, kun mä eka kertaa katsoin, että hei, mä en kyllä odottanut ihan tämmöstä, tiedätkö? Mä en odottanut tätä. Okei, totta kai se on juoni, mutta niin kuin, siis oikeassa elämässä ei noin tapahtuisi, tiedätkö? Niin kuin, se äijä oli sieltä, hei, että vittu, lähde menee niin oikeasti. Tämä on liian outo. Niin, nimenomaan ei kukaan silleen, mä yritin äsken raiskata sut, sitten mä tapoin sun miehen, ja nyt sä ootkin yhtäkkiä silleen, että hei, lähe, että mä tuun sun messiin. Se on ja niin siis tässä, tyhmä se äijä, että se uskoo sen. Joo, ja siis tässä itse asiassa yksikään hahmo ei muuten niinku ollut millään tavalla järkyttynyt tavallaan niinku niistä asioista, mitä täällä tapahtuu. Niin, että, niin, niin, että, niin. Että tavallaan, niinku, että okei, tässä on tapettu tyyppi tai heti vieressä, tai sitten just nimenomaan, että nämä naiset, joita niinku... että tyypi, niinku bikeri tulee ja yrittää raiskata, niin ne on vaan ihan sen jälkeen on vaan se, niin kuin, että niin, ei, ne, se, on se, millään, ne ei ole millään sekään siitä. Joo, mutta harmi kyllä, tämä on John S. Reddin ainoa elokuva. Se on kyllä pitänyt tehdä useampia filmejä. Ehkä seuraava elokuva tulee sitten. Ei, se, niin kuin, se on että kuollut. Jos tässä meni 26 vuotta, niin tämän ilmestymisestä on kuitenkin vasta 13 vuotta. Mm. Että meillä on vielä tässä niin kuin, mahdollisuutta, että... Ehkä vuonna 2031. Mutta siis ei voi olla, koska niin John S. Redd on kuollut. Rauha hänen muistolle. Joo. Onko sulla vielä loppuun jotain? Miten sä markkinoisit tätä ihmisille? Tätä? Kattokaa, tämä on vitu hyvä filmi. No niin, mä oon täsmälleen samaa mieltä. Eiköhän pistetä tämä purkkiin tämä homma nyt. Katsokaa Dangerous Men. Ja hei, seuraavan kertaan. Katsotaan taas jotain hyvää, sit kun taas tuut. Tampereen tai jos mä tuun Helsinkiin. Todellakin katsotaan. Ui, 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 ui. Heippa vaan kaikille ensi kertaan. Moi.